Geotieteiden koulutusohjelmasta valmistuneiden työllisyysaste on yksi Helsingin yliopiston korkeimmista. Merkittävä osa, noin 20% valmistuneista, jatkaa tohtoriopintoihin ja suuntautuu akateemiselle uralle tai erityisasiantuntijaksi soveltavan tutkimuksen pariin. Erilaisia uravaihtoehtoja on kuitenkin runsaasti. Viime vuosina valmistuneet opiskelijat ovat jatkaneet uransa muun muassa ympäristö- ja pohjavesitutkijoina yksityisellä ja julkisella sektorilla, kaivosteollisuuden ja mineraalien etsintää harjoittavan teollisuuden palveluksessa, tutkimus- tai asiantuntijatehtävissä Geologian tutkimuskeskuksessa, Suomen ympäristökeskuksessa ja Luonnonvarakeskuksessa sekä insinöörigeologian ja sovelletun mineralogian asiantuntijoina. Seuraavaksi kuulemme kolmelta geotieteilijältä tarkemmin, mitä heidän työnsä pitää sisällään. Mä vastaan Rambollisen pohjavesitutkimuksesta. Ja meitä tarvitaan erilaisissa ympäristövaikutusten arvioinneissa teollisuudelle, kunnille, rakentamishankkeille. Ja toisaalta me tehdään myös vesilaitoksille vedenhankintaa ja sekä uusia vedenottamoita, että varmistetaan vanhojen toimivuutta. Mä pohdin ratkaisuja geotermisen energian hyödyntämiseen Suomessa. Meillä on kylmä, huonosti vettä ja lämpöä johtava kallioperä, mutta kuitenkin ihan valtava lämmitystarve. Ja lämmityksen hiilidioksidipäästöjä haluttaisiin vähentää, niin geoterminen energia olisi siihen tosi hyvä ratkaisu. Mä tutkin sitä, että miten nikkelin, kuparin ja platinaryhmän metallien esiintymät syntyy tuolla luonnossa. Ja se on jännä juttu, että nämä kaikki metallit konsentroituu yleensä samassa prosessissa tämmöisten tiettyjen tulivuorien ytimissä. Tällä hetkellä me eletään semmoista teknologista murroksen aikaa. Eli me ollaan siirtymässä fossiilisista polttoaineista uusiutuviin energianlähteisiin. Ja tämä siirtymä tarvii nimenomaan juuri näitä metalleja. Minkä takia on tärkeää tietää, että miten nämä metallit konsentroituu luonnossa, on sen takia, että meidän täytyy pystyä löytämään näitä. Ja se, että me tiedetään, että miten ne muodostuu, se auttaa meitä, että mistä me niitä etsitään. Mun suurin vastuualue on tuonne Otaniemen suunnitellun EGS-laitoksen seisminen valvonta. Mä huolehdin meidän valvontaverkosta, suunnittelen ja kehitän sitä ja mietin, että miten geotermisten laitosten seismisyyttä tulisi jatkossa valvoa. Mä oon ollut myös mukana miettimässä uusia geotermisen energian ratkaisuja Suomeen. Ollaan mietitty tosi monia eri vaihtoehtoja, niin kuin vaikka matalampia EGS-laitoksia, syviä maalämpökaivoja ja koaksiaaliratkaisuja. Ja mun tehtävä on ollut näissä antaa geotieteellinen näkökulma, eli mikä on mahdollista geologia huomioiden. Tärkein tehtävä tässä tutkimuksessa on ensinnäkin ymmärtää se, että miten nämä prosessit tapahtuu mahdollisimman hyvin ennen kuin sä alat edes itse tutkimaan sitä. Ja se tarkoittaa sitä, että luetaan paljon lähdekirjallisuutta, yritetään ymmärtää näitä mielenkiintoisia prosesseja, mitä muut tutkijat on aiemmin tehnyt. Sen jälkeen, kun mulla on se alkuperäinen ymmärrys siitä, niin ruvetaan pikkuhiljaa tekemään sitä omaa tutkimusta. Aletaan etsiä luonnosta niitä kiviä ja tutkimaan niitä kivinäytteitä esimerkiksi laboratoriossa. Esimerkiksi mä oon käyttänyt paljon elektronimikroskooppia ja sitten erilaisia laaseriin perustuvia tekniikoita määrittääkseni, että mitä siellä kivessä oikeasti on. Sen lisäksi mä oon tehnyt laboratoriossa semmosia korkean lämpötilan ja paineen kokeita, eräänlaisia niin kuin miniatyyri magmakammioita. Ja näitä tutkimalla pystytään katsoa, että mitä oikeasti sille kivelle on tapahtunut siellä luonnossa miljoonia vuosia takaperin. Sitten mä käytän vielä tietokoneella termodynaamisia simulaatioita tutkiakseni, että mitä kemiallista ja fysikaalista prosessia siellä voisi olla käynnissä siellä kivessä. Hydrogeologin kenttä on tosi laaja ja me tehdään todella monipuolisilla työkaluilla. Meillä on toisaalta tuo niin kuin maasto- ja mutaosasto ja sen työnjohto. Toisaalta numeerisia laskentamalleja ja asiantuntijatyötä. Ja meillä on paljon lakeihin liittyviä kirjoitustöitä ja erilaisiin oikeuskäsittelyihin liittyvää asiantuntijatyötä.
plus, sitten me tietenkin myydään, tehdään tarjoustoimintaa. Kolmasosa menee esimiestyöhön, 10 hengen tiimissä, se vie aika paljon aikaa. Sitten myynti ja markkinointi, tarjouslaskenta on ehkä kolmasosa ja sitten varsinainen suunnittelutyö on pienemmässä roolissa. Ja mun tavoitteena on yleensä, että mä en ajautuisi tekemään itse, vaan että mä autan muita tekemään niitä tehtäviä ja päästään sillä eteenpäin. Niin mehän tehdään töitä koko Suomeen ja ehkä välillä koko maailmaankin, että kun meillä on iso firma ja nyt kun me tehdään paljon etänä ja tietokoneiden yli, niin mehän voidaan yhtä hyvin nyt tehdä brittien kanssa Afrikkaan samalla vaivalla, kun me tehdään Asikkalan kuntaan. Geotieteessä me tutkitaan tosi monipuolisesti maapallon ja muiden planeettojen prosesseja. Ja siinä me sovelletaan todella paljon kemian, fysiikan, matematiikan ja myös tilastotieteen konsepteja. Ja mä sanoisin, että tämä monipuolisuus ja se, että miten me sovelletaan näitä muiden alojen teorioita tähän meidän omaan tutkimukseen on se meidän vahvuus, että me pystytään omaksumaan muita asioita ja soveltamaan niitä näihin luonnon prosesseihin. No mun mielestä geotieteet on kasvava ja kehittyvä ala, ja mä uskon, että meidän alan työ- ja opiskelupaikkoja tulee olemaan tulevaisuudessa yhä enemmän. Meidän osaamista tarvitaan vaikka kun lähdetään etsimään akkumineraaleja tai luonnonsuojelussa, ja mun tapauksessa geotermisen energian kehittämisessä. Ja kaikki nämä on tulevaisuuden juttuja, jotka ei ole katoamassa vielä pitkään aikaan minnekään.